tulin miettineeksi tuota nimeä, niin mikä sinun elämässä niin aiheuttaa eniten kaaosta? Tai mikä tuntuu kaoottisimmalta? Se voi olla sotkunen keittiö tai vessa tai mikä vaan. Ei, no siis se oli sitten yllättynyt. Siis mun kämppä on erittäin siisti, mutta siis mikä aiheuttaa eniten kaaosta on lähinnä tämä mun oma päänuppi. Ja se oikeastaan sitten se, mistä lähti se idea koko biisiin. Että et mä en oikein pysty kestämään hiljaisuutta hirveän hyvin. Ja tavallaan mä tarvin vähän niinku kaaosta ympärille, niin että mulla olisi mukava olla olemassa. Vaikka ei se nyt aina ole niin hirveän dramaattista, että joskus se voi vaan tarkoittaa sitä, että mulla pitää olla joku sitcomi päällä, kun mä menen nukkumaan, mutta kohan on jotain. Niin, niin. Ettei pelkkä kuitenkaan valaitte laulua tai semmoista. Joo, ei valaitte lauluja sentään, mutta no on sekin parempi kuin ei mitään. Kunhan vaan niin omaa päänuppia ei tarvitse kuunnella. Mä yritän niin kuin sen, niin kuin puhuttiin kaaoksesta, niin mä yritän oikeasti aina keskittää sen kaiken kaaoksen ja kaiken mahdollisen negatiivisuuden siihen musiikkiin, enkä siihen, miten mä vaikka reagoin asioihin. Eli kaiken sen impulsiivisuuden ja niin sanotun väkivallan mä yritän aina laittaa siihen musiikkiin, ja sen takia se on ihan oikeasti ihan kunnon terapiaa meikäläiselle tehdä tätä juttua. Eli voisiko sen tulkita niin, että tyhmyydet on jäänyt pois tai ainakin vähemmälle? No sanotaan, että tyhmyyksistä on opittu ainakin ja yritetään oppia lisää joka päivä. Noista ikävistä jutuista, niin me luin teidän Facebookista, siellä luki, että noin 4 kuukautta sitten venäläisessä sosiaalisessa mediassa liikkui joku huhu, että se on sairaalassa. Tuleeko tämmöisiä useinkin vastaan? No ilmeisesti, tai siis mä en tiedä mihin se liittyy, mutta en mä muista, että missään sosiaalisessa mediassa on tosi yhtäkkiä joku vaan keksinyt, että mä olen sairaalassa, mutta siis kyllä me etsit ilmeisesti kaikenlaisia huhuja liikkuu, mutta en mä niistä nyt sen enempää mindaa, mutta ainoa minkä takia mä nyt niinku siihen tavallaan vastasin oli se, että kun ne promotorit rupesi jotain panikoimaan, että jengiä rupeaa kääntyä ovelta. Itse mä järkeilin sen, että se olisi aika helppoa vaan laittaa kyltti siihen ovelle, että Aleksi ei ole sairaalassa ja keikka tulee tapahtumaan, mutta ja nyt panikoisin siihen malliin, että mä nyt laitoin sit kuvan itsestäni siellä, että täällä ollaan ja ei olla sairaalassa, että whatever. Mutta se oli aika omituinen juttu. En mä tiedä, että mitä kiksejä joku saa tollasesta, mutta ilmeisesti joiltakin mielestä se on ihan helvetin hauska. Toki aika jännä kuitenkin promottorien reaktio se, että ne oletti, että joku muu tietää jossain enemmän kuin he. No aivan. Ja myöskin se, että meidän pitää pelastaa se tilanne eikä niitten. Mutta siis, no joo, sattuuhan noita. Kiinnitin huomiota, että sinun laulu kuulostaa minusta entistä vahvemmalta ja ehkä, jos ymmärsin oikein, niin Peter Tegtren on sitten alkanut hiillostaa sinua sillä puolella, nyt kun tuo kitarointi näyttää sujuvaa ihan hyvin. Joo, paitsi että Tegtren, siis sehän ei ollut nyt tällä viime levyllä messissä. Se oli siis edellisellä, joo, ja Blood Drunkilla myös. Kyllä mä siis siltä mä oon oppinut aika helvetisti, varsinkin just niin kuin äänitysvaiheessa, mikä on mulla ollut. Siis sanotaan, niin kuin keihäiden äänittäminen ei ole mulla mikään ongelma, mutta siis laulujen äänittäminen on aina ollut tavallaan vähän hankalaa, koska siis se on niin eri olla, että siellä ne luurit päässä ja kaikki on sairaalan puhdasta ja akvardia ja niin tavallaan päästä siihen fiilikseen, niin mä oon silti oppinut aika paljon, mutta myöskin mikä nyt tällä levyllä oli suurin ero oikeasti se, että mä lauloin koko helvetin levyn täysin selvinpäin. Koska kyllä mä nyt yleensä olin aina ottanut niin muutaman bissen ennen kuin mä lähdin sinne karjumaan, mutta tällä kertaa mä olin silleen, kyllä musta nyt sen verran kiukkua löytyy vielä, ettei siellä mitään viinaa tarvita, että mennään huutamaan. Ainoa mitä mä nyt teen jotain, että siis mä pistin sinne pieneen koppiin semmoisen niin lämmitysbatteria ja pistin sen täysille, että siellä oli varmaan joku 50 astetta lämmintä, että siellä oli aika hikinen tunnelma. Se tavallaan lisäsi vähän sitä live-fiilistä ja sitä sellaista, että vähän pitää sattua ja vähän pitää olla epämukava fiilis, niin sitten tulee parempaa jälkeä ainakin meitsille. Joo. Ja sulle live-tilanne on se luonnollinen, missä voi päästä aggressioita tulemaan sieltä musiikin kautta. Nyt siellä ilmeisesti soitit sitten kaikki kitarat itse. Roope lähti tuossa loppukeväästä. Joo. Oliko sulla yksinäistä studiossa vai minkälainen tilanne se oli?
No eipä se hirveästi kerennyt yksinäinen fiilis tulla. No ei varmaan kuin kahden miehen työt joutui tekemään. Joo, että kyllä siinä sen verran oli kädet täynnä, että ei kerennyt yksinäisyys iskemään. Eikä oikeastaan mikään muukaan fiilis, että siinä oli kumminkin pari päivää aikaa joko alkaa miettimään tätä tilannetta, että miten perseestä sä oot yhtäkkiä, meitä on niinku yksi vähemmän kuin nyt pitäisi mennä studioon, tai sit ei kelata yhtään mitään ja vaan mennään tekemään levyjä, mä soitan kaikki kitarat. Ja se nyt tuntui paremmalta ratkaisulta, joten silleen se tehtiin. Ja, siis, ja ihan siis oikeasti me periaatteessa niin kun todettiin melkein yhteen ääneen, että hei, nyt tehdään levy ja jutellaan sitten. Ja siis sillähän se on pakko mennä, koska jos me oltaisiin jääty niin kun tilannetta itkemään, niin ei tuota levy olisi tällä hetkellä olemassa. Niin, ei tietenkään. Et, niin. No onko se jo uuden kaverin rekrytointi päällä? Joo, no siis no, meillä on nyt periaatteessa, se on melkein 100% varma, että kuka se uusi jäbä tulee olemaan, mutta sitä Janne Broidi, siis Anttihan nyt vetää tämän vuoden loppuun, että mikä on siis hieno asia, että mitään ei tarvitse perua tietenkään, että kaikki keikat kyllä vedetään, ja sehän on vetänyt kyllä helvetin hyvin, että varmaan siis käsittääkseni tämän vuoden loppuun mennessä sitten annonssataan, että kuka se uusi jäbä sitten tulee olemaan. Morrigan videolla, siinä käyhän läpi lyhykäisyydessään tämmöisen kelttiläisen jumalattaren tarinaa. Mikä sinun mielestä siinä hahmossa on niin mielenkiintoista, se ansaitsee oman tekstin ja oman musavideon siihen päälle? No, toi koko aihepiiri nyt on semmoinen, että siis siihen nyt ei voi niin kuin mennä liian syvälle, mutta sanotaan se, että se on kiehtova ajatus mulle se, että kuolevainen mies on jotenkin obsessiivisen rakastunut jumalattareen, mitä mutta vaan ei voi niin olla olemassa. Mutta tämähän on tavallisten naisten mielestä ihan jokapäiväinen tilanne, että he ovat jumalattaria. Ja no siinä on tietysti sekin joo. Eli sen viisin kauneushan juurikin piilee siinä, että sen pystyy tulkitsemaan myöskin tollakin tavalla. Erittäin hyvä pointti. No se teit viime vuonna hommia Marty Friedmanin levylle. Ja nyt se valistit itse käyttöön 100 kitaristia ja Helsingin juhlaviikkojen konsertissa. Miten se meni nyt, jos mietit sitä näin jälkeenpäin, niin sinun mielestä? Se meni siis helvetin hyvin, koska siis kun rupeaa miettimään sitä koko ideaa, niin se on niin helvetin älyvapaa kuin ollaan voi. Siinä on oikeastaan ei niin kuin juurikaan yhtään mitään järkeä, mikä mun päässä tarkoittaa sitä, että se on aivan helvetin hieno idea. Ja semmonen, mistä ei vaan voi kieltäytyä. Oikeesti siis silleen, että mun olisi pakko varmaan lyödä itteeni turpaa joka ikinen päivä, jos mä olisin sanonut ei. Joten siis vaikka aikataulullisesti se oli todella paha saama, mutta siis ei siinä kestänyt kuin sekunnin murto-osa, kun mä olin jo valmiiksi silleen, totta helvetissä. Mulla oli myöskin siis tietysti ryhmä helvetin hienoja ihmisiä mun ympärillä, jotka jeesas mua siinä asiassa, siinä jutussa silleen, että se saatiin kanssa tapahtumaan. Mm. Sitten kun sinne lavalle päästiin ja biisi tärähti käyntiin, niin se oli yksi niistä fiiliksistä, kyllä, minkä mä tuun muistamaan kuolin hetkelläni niin aivan varmasti. Niin, no nyt kun sä kävit Martyn levyllä, niin miksikäs sä ei puolestaan osallistunut tähän 100 kitaraa From Hell-systeemiin? Kysyikö edes sitä? No itse asiassa en kysynyt, mutta jaa, niin. No olisit kysynyt tätä puhuvatta aikaisemmin. Onkohan sulla nyt oikeat promo-ihmiset, kun ne vaan panikoi eikä ajattele näitä asioita selkeästi? No sun pitää itse kysyä niiltä. Evilähän siellä jo oli ehkä. No niin, me pärjätään sillä. Se toimitti Martin Friedmanin virkaa joo.